elokuvissa nyt Unhinged, Ratti Raivo. Elokuva vuodelta 2020 ja pääosissa Russell Crowe, Karen Pastorius, Jimmy Simpson ja Gabriel Bateman. Tän on ohjannut semmonen tyyppi kuin Derek Porte, saksalaissyntyinen 50-vuotias äijä, jonka 5. elokuva tää sitten on. Muita tän ohjaajan elokuvia on semmonen kuin American Dreamer ja Jonesin perhe. Mutta nää ei sano mulle kyllä yhtään mitään. Tää on ensimmäinen Derek Porte-leffa, mitä mä oon ikinä nähnyt. Ja tää elokuva kertoo siitä, että tää naishenkilö, mikä on pääosissa, on viemässä poikaansa kouluun sitten. Ja ruuhkassa sitten he päättävät sitten poistua moottoritieltä ja oikasta sitten tämmösen lähiön läpi. Tai mitä näitä nyt Amerikassa on näitä asuinalueita. Ja tämä nainen sitten menee epäonnekseen tööttämään väärälle henkilölle. Ja tämä väärä henkilö on Russell Crowe, psykopaattimies, joka alkukohtauksessa nähdään tappavan ilmeisesti ex-vaimonsa ja tämän uuden poikaystävänsä. No, se tööttää sille sitten ja sitten tämä Russell Crowe esittämä äijä lähtee seuraan sitä raivopäisesti keskellä aamupäivää. Ruuhkasta välittämättä, muista ihmisistä välittämättä. Tämä on vähän tämmöinen kissa- ja hiirileikki tällainen niin kuin mielenkiintoisesti tosiaan niin kuin keskellä päivää. Muutamien juonenkäänteiden jälkeen tämä Russell Crowe sitten saa pöllittyä tämän naisen puhelimen. Ja koska tämä puhelin ei ole näppäin lukossa, hän saa sitten niin kuin vapaan pääsen tähän naisen elämään, lukee viestiä sieltä. Ja tämä niin kuin sanoo, että pyydä vittu anteeksi tai mä teen sun elämästä täyttä helvettiä, ja niinhän se tekee. Että tämä on tämmöinen ehkä tavallista mielenkiintoisempi thrilleri-elokuva tällainen on the road. Tai no oikeastaan mä en ole nähnyt tämmöistä aikaisemmin tämmöistä, että missä ollaan niin kuin tosiaan keskellä päivää, keskellä ihmisiä. Muutamassa kohtaa mulle tuli mieleen siinä, että okei, miksei toi vaan pysähdy ja niin kuin me sanoo, että hei, auttakaa nyt jumalauta, tää äijä on mun perässä. Kyllähän se yrittää tehdä ja sitten käy kyllä huonosti. Tämä kyllä kuvastaa hyvin tämmöistä aikamme meininkiä ja nimenomaan amerikkalaista meininkiä. Tässä alkuteksteissä on tämmöinen hieno montaasi, missä sitten käydään tämmöistä, että niin kuin, tämä niin, kuin niin sanottu road race eli rattiraivo on vähän niin kuin tämä epidemia Yhdysvalloissa, että siellä niin kuin ihmiset tekee crazy shittiä, niin kuin, tiedätkö, kun ne on niin vitun stressaantuneita ja vihaisia saatana ja sinne joutuu tuntikausia istuu vitun autossa. Ja vittu, mä oon kiitollinen siitä, että mun ei tarvitse saatana tuntikausia aamuruuhkassa mennä niin kuin joka päivä töihin. Ja tää justiin tämmöset koronahommat, tämmöset justiin, niin ei varmasti kyllä yhtään helpota tätä tilannetta niin kuin mihinkään suuntaan. Ja mitä nyt odottaa maalta, jossa moni joutuu käymään 2 työpaikkaa tai ehkä jopa 3 eri duunia käymään niin kuin ihan vaan peruselintason niin kuin pitääkseen. Ja missä lääkärit tosiaan niin kuin sitten lääkitsee opiaateilla näitä tämmöisiä stressitiloja, mitä monella saattaa olla. No se siitä yhteiskuntakriittisestä pohdiskelusta ja puhutaanpa vähän elokuvasta. Eli tämä on tämmöinen yhden tilanteen thrilleri, että kun se alkaa, se menee hengästyttävällä vauhdilla niin kuin alusta loppuun. Mä tykkään aina tämmöisistä. Vähän niin kuin Die Hard with the Vengeance, mutta tämä vaan tosiaan on 2 henkilön välillä ja tapahtuu niin kuin tosiaan keskellä ihmisiä. Ja tämä oli siis silloin mä en niin kuin oikeasti odottanut yhtään mitään tältä leffalta ja oikeastaan niin kuin ihan vaan niin kuin ihan hetken mielijohteesta menin katsomaan tämän, koska siis mä tykkään tästä, että elokuvan nimi on suomennettu, eli tää on niin kuin Ratti Raivo. En mä olisi ehkä välttämättä kiinnostunut, jos tämän nimi olisi vaan ollut tylsästi englanniksi, Unhinged. Unhinged hän tarkoittaa, sillä nyt ei välttämättä ole ehkä suomenkielistä vastin, että se tarkoittaa ehkä sellainen niin kuin poissa tolaltaan tai menettää järkeensä tai jotain semmoista niin kuin Unhinged. Mutta olen iloinen, että he olivat kuitenkin kääntäneet tämän leffan nimen sitten niin kuin Rattiraivoksi. Ja täytyy myöntää, että siis olin ihan positiivisesti yllättynyt. Tämä on R-rated elokuva, eli tässä kiroillaan, tässä on väkivaltaisia kohtauksia, tässä lyödään naista, tässä lyödään lasta, tässä kuristetaan lasta ja Russell Crowe täytyy sanoa, että tekee tosi vakuuttavan psykopaattiroolin tässä leffassa kyllä niin kuin olin tosi vakuuttunut hänen roolisuorituksesta ja god damn, onko se oikeesti pistänyt itsensä tohon kuntoon? Meinaan siis sillä on paino nousu, se on todella vakavasti ylipainoinen tässä elokuvassa. En tiedä, oliko se lavastettu tai maskeerattu sitten kuinka paljon, mutta niin kuin, Russell Crowe on vaikuttava ilmestys, semmoinen oikein justiin tyypillisen amerikkalaisen näköinen ja tosi sairaaloisen näköinen, että niin kuin hyvin on onnistuttu siinä suhteessa kyllä.
Joo, niin kuin sanottu, niin tässä oli muutama väkivaltainen kohtaus. Ei tää nyt mikään semmonen kovan R-filmi ole, mutta loppu, täytyy sanota, tää loppuratkaisu niin pisti mut hymyilyttämään. Se oli, siinä oli hauska one-lineri ja sitten tää tyly lopetus sen kummemmin yhtään spoilaamatta. Tiukasti ohjattu trilleri, hyvin kuvattu ihan näin. Ei tää nyt mikään klassikko kyllä missään nimessä ota. Hommaisinko mä tätä hyllyyn, niin en varmastikaan kyllä. Että niin kuin, mutta siis tällainen niin kuin letkeänä kesälomapäivänä, kun vahingossa menee elokuvateatterin ohi ja se on just alkamassa, niin kyllähän se nyt oli ihan hyvää katseltavaa kepeää kesäviihdettä, sanotaan näin. Mä antaisin tälle leffalle ehkä 3,5 tähteä. Jos tän kattois kotona, niin se olisi varmaan ihan semmonen solid 3 tähden filmi kyllä. Joo, ja mun mielestä oli kyllä hauska pitkästä aikaa mennä ihan oikeeseen elokuvateatteriin. Siis oonhan mä nyt tässä koronakeväänä ja koronakesänä käynyt tuolla Niagarassa sitten. Oon käynyt elokuvissa, mutta sanotaan näin oikeisiin elokuvia. Oikealla elokuvalla mä tarkoitan sitä, että se ei ole mikään Cinemadrome, tiiäksä, niin kuin 70-luvun tämmönen niin kuin kalkkunakokemus, vaan niin kuin ihan että nykyaikainen elokuva tältä vuodelta. Niin oli ihan mukavaa pitkästä aikaa mennä katsomaan. Viimeksi taisin, mä oon tänä vuonna aikaisemmin yhden kerran käynyt Finkinolalta katsomassa, niin kuin, ja se oli Parasiitti. Se oli sitten just ennen tätä tartunta-aaltoa sitten, ennen kuin kävin kattoon sitä. Mutta tää oli mukava piristävä kokemus. Ja täytyy sanoa, että mun lisäksi elokuvateatterissa taisi olla ehkä 6 ihmistä tai jotain semmoista. Ja se oli tää Plevnan tää Iisen se sali, eli se isoin sali. Et en mä tiedä, mahtuuko sinne yli 500 henkeä. Oli tilaa, täytyy sanoa. Ja mä vähän vitutti se, että mulla oli nää, kato, mä olin kävelemässä tässä, mulla oli vaan nää aurinkolasit. Mulla on näissä vahvuudet näissä aurinkolasit, eikä mulla ole niinku oikeita silmälaseja mukana. Niin sit mä voi nyt vittu, en mä saatana, kai mä trillit tarviin siihen. Mutta onneksi ei tarvinnut rillit aurinkolasit päässä olla elokuvissa, vaan mä pystyin kattoon mä menin siihen aika eturiviin, niin ei siinä ollut mitään ongelmia kyllä nähdä yhtään mitään. En mä nyt ihan sokea ole, mutta niin, kuitenkin. Mitä järkeä on katsoa isolta kankalta, jos ei näe täysiä pikseleitä, sanotaan näin. Joo. Trailereita siinä taisi tulla aika vähän, ja mun mielestä täytyy sanota, yllättävän vähän trailereita ja mainoksia ylipäänsä oli, että johtuukohan se siitä, että nytten tosiaan elokuvissa käynti on vähän vähentynyt sattuneesta syystä. Tässä oli se joku The New Mutants, niin kuin joku tämmönen Marvel uusi paska. Joo, traileri näytti just semmoitteelta paskalta, mitä mä en tule ikinä kattoo. Ja sitten tässä oli joku ihmeellinen suomalainen filmi Peruna. Siis joku peruna yrittäjä 1600-luvulla. Niin kuin, siis tää tuli niinku kesken niinku niitä oikeita mainoksia. Että niinku, oliks tää niinku perunamainos vai onks tää oikea elokuva? Mun piti oikein kattoo. Ja kyllä, se on ihan oikea elokuva. Tämmönen peruna-elokuva on tullut sitten. Joo, se oli se traileri. Ja sitten mitähän muuta trailereita siinä oli? Sitten siinä oli joku nuorisoelokuva, mä en tiedä mikä oli, kuin Tessa tai joku. Mä en edes nähnyt sitä nimeä, mutta se näytti niin paskalta. Siis semmonen vähän niinku tämmönen 50 Shades of Grey -tyylinen joku. En mä tiedä. Nää on varmaan jotain näitä nuorten kirjoja, tämmönen eroottisviritteinen thrilleri. Ja ihan paskalta näytti kyllä. Ihmettelin kyllä, miksei. Niin, ja sitten myös oli tää tämmönen uusi katastrofifilmi. Tää on nyt torstai. Kun mä nauhoitan tätä, niin huomenna perjantaina tulee ensiltaan tää tämmönen Greenland, missä Gerard Butler joutuu väistelemään meteoriitteja sitten. Mitäs muuta tähän on teattereihin tulossa? No Tenet varmaan on se ehkä odotetuin tältä kaudelta, mikä on tässä nyt tulossa. Ihme kyllä, ei ollut traileria siitä leffasta tuossa, ainakaan tän elokuvan edestä, mutta 28. päivä on tulossa Tenet, ja se kyllä varmasti pitää mennä katsomaan. Tää oli elokuvissa nyt osa 1. Mä ajattelin, että mä kuvaan tämmösen. Jos tää oli teidän mielestä hyvä, niin pistäkää siihen kommenttiin, että mitä mieltä, jos te olette käynyt katsomassa Rattiraivoa, mitä mieltä te olette suomennuksesta, mitä mieltä olette itse elokuvasta ja mitä mieltä ennen kaikkea olette siitä, että kannattaisi mun tehdä tämmösiä niin kuin elokuvissa nyt -juttuja lisää. Pistä tykkäystä, jos tykkäsit, ja pistä kanavaa tilaukseen, jos ei ole vielä tilauksessa, ja niin. Eihän siinä mitään, pistä myös jakoon kavereille, ja niin ennen kaikkea vietä hauskaa ja mukavaa päivää. Niin piti kysyä, että missähän mä oon.
Ajattelin, koska tuossa meidän Cats Matchin ja tuolla Ysärin kesä lopetuslivessä sanottiin, että saisi olla enemmän eri paikkoja, niin mä ajattelin, että mäkin voin olla eri paikoissa. Nyt mä oon täällä jostain. Pistäkää kommentteihin, jos arvaatte, missä paikkaa mä oon. No niin, mitä ootte miettiä jo. Ei mitään. Hei, kiitoksia, että jaksoit katsoa tänne ja totana, niin palataanhan sitten taas elokuvissa nyt ja videoarvostelut ja muitenkin arvostelujen parissa sitten. Ja pysy kanavalle kaikkien muuta jaadi jaadi jaada. Joo.